Me ollaan täällä esittelemässä meidän reporteripalvelua, jossa idea on se, että kansalaiset pystyy helposti älypuhelimilta lähettämään kuvia, videoita, tarinoita ja lähettämään ne erittäin helposti suoraan julkaisijoiden sisällönhallintajärjestelmiin. Me nähdään tämä laitteen sisäänrakennettu galleria, josta me voidaan valita haluamamme kuva tai video. Ja me voidaan lähettää, eli mä valitan options ja sen alta lähetä. Ja täältä mä voin valita näiden perinteisten lähetystapojen sijaan, mä voin lähettää julkaisuun. Eli tämä on palvelu, missä on mukana sellaisia mediatoimijoita kuin Hesari, Maikkari, Yle, Maaseudun Tulevaisuus. Ja tämä meidän palvelu mahdollistaa sen, että kuvat, videot saadaan hyvälaatuisina suoraan ihmisten älypuhelimista julkaisijoiden sisällönhallintajärjestelmiin. Ja vielä niin, että syntyy sopimus näiden kuvien ja videoiden oikeuksista niin, että julkaisijat tietää, että miten näitä kuvia ja videoita voi käyttää. Eli kaikkeen saadaan suostumus, eksplisiittinen suostumus sieltä loppukäyttäjältä. Kerros, miten te olette ratkaisseet tämän sopimuskäytännön? Eli aina silloin, kun kuvaa tai videota ollaan lähettämässä, eli kun loppukäyttäjä valitsee sen julkaisijan, jolla hän kuvan tai videon haluaa lähettää, eli ajatellaan, että halutaan lähettää vaikkapa Maikkarin Huomenta Suomeen kuva tai video, niin siinä yhteydessä, ennen kuin tämä lähetys tapahtuu, loppukäyttäjän täytyy hyväksyä ne ehdot, jotka Maikkari asettaa tämän kuvan tai videon käytölle. Ja sitten samalla tietysti siihen mahdollisesti liittyy palkkio, joka maksetaan tämän kuvan lähettäjälle, mutta joka tapauksessa tällä tavalla varmistetaan se, että ei ole erimielisyyttä tai ei ole vääriä käsityksiä siitä, että mitkä on sen kuvan tai videon käyttöoikeudet. Eli siinä lähettäjä antaa tietyt oikeudet, halutut oikeudet julkaisijalle sen kuvan tai videon käyttöön. Tämä on reporteripalvelu ja webisaitti löytyy osoitteesta www.julkaisuun.fi. Ja kuka tahansa saa tämän palvelun käyttöönsä, älypuhelimen käyttäjä saa käyttöönsä ilmaiseksi. Mitään kustannuksia ei loppukäyttäjän tarvitse maksaa, paitsi ihan normaalit dataliikennekulut. Mutta nämä kuvat ja videot, mitkä tämän järjestelmän kautta lähetetään, niin ne päätyy suoraan näiden julkaisijoiden toimitusten käyttöön, josta sitten nämä julkaisijat pystyy päättämään, että mitä he sillä materiaalilla tekevät ja voivat käyttää sitä omassa toiminnassaan.